Viime aikojen suurimmat porut viinimaailmassa on koskenut uuden tammen käyttöä, korkeita alkoholimääriä ja rypäleiden ylikypsyyttä. Ja usein puhutaan, että kyseessä on eräänlainen viinin globalisaatio, joka jollain tavalla kuihduttaa olemassa olevaa valinnanvaran rikkautta. Ja näiden vastatrendinä, ja paljon enempänä kuin näiden kolmen vastatrendinä, niin tulee naturaalit viinit, eli luonnolliset viinit, joissa pyritään välttämään mahdollisimman loppuun asti sotkeutumista luonnon omaan prosessiin. Eli sanotaan, että viini ikään kuin valmistaa itse itsensä. Kyseessä on usein tosi persoonalliset viinit, jotka saattaa vaatia hiukan totuttelua ennen kuin niiden makuihin pääsee oikeasti käsiksi. Se on varma, että ne tarvii ruokaa aina rinnalle. Me ollaan nyt täällä tilaisuudessa, jossa on muutama kymmen erilaista natural wineia. Ja en mä tiedä, kysellään vähän Jarnolta, että minkä takia se näitä Suomeen roudaa. Yes, eli meillä on nyt tässä Jarno Kuulapää Malmberry Funky Wine Importsista. Sä tuot näitä natural viinejä maahan ja voit sä eka avata ihmisille, että mikä on natural viini? No ei siinä itse asiassa mitään pyörää keksitä uudestaan, mutta siis pyritään siihen, että viinin valmistuksessa lisätä siihen mitään ylimääräistä ja mahdollisimman luonnollisia makuja pääsee ihmiset kokemaan ilman lisäaineita. Eli hyvää viiniä, mitkä toimii ruoan kanssa mahdollisimman hyvin. Mitä se sitten eroaa niin esimerkiksi luomusta ja biodynaamisesta viinistä, vai eroako se mitenkään? No ero se itse asiassa siinä juuri siinä valmistustekniikassa. Ei useimmiten ihan tämmöisiä sallittuakin metodeja, kuten sokerin lisääminen, että saadaan alkoholi tietylle tasolle, tai esimerkiksi sulfiittien lisääminen muu, niin niitä käytetään erittäin minimaalisesti. Okay. Eli pyritään saamaan se rypäle sellaisena kuin se on. Eli sinne ei lisätä mitään ekstraa sitten? Ei. Sulla on tässä nyt joku viini, mitä sä haluaisit esitellä, missä on joku lentävä lehmä. Joo, etiketissä. Tässä on lentävä lehmä. Ei siis, tähän siis yhteistyö, no ei lentävä lehmä juustoliikkeen kanssa, no ei. Mut siis, yhteistyössä, totta kai ei, mutta siis no, sattuma. Mutta siis tämähän nyt on tällainen, mikä on Pariisin viinibaareissa ollut vuosikausia, Buselatin veljekset, jotka on hallinnut sitä hyvinkin paljon. Löytyy myös tietenkin ihan maailman parhaimmista ravintoloista, kuten Kööpenhaminan Nomasta. Eli ollaan kuitenkin myös tällä tasolla, että sommelierin dikkaa, että ei ole pelkkää tämmöisen friikkien juomaa. Aivan loistavaa kamaa, toimii, näkyy viini, kun on lasissa, näkyy. Kaadas mullekin, mulla tulee ihan jano muuten tässä. Joo. Ja sitten näähän ei ole mitään tasting-viinejä. No mitäs viineitä tästä? Eikö näitä ei pidä juoda? Nämä vaan juodaan. Et sanotaan näin, että nämä ei ole sellaisia, niin, että istutaan jossain ja hajotetaan ja mietitään ja arvioidaan nämä viinit palasiksi, vaan näitä voi dokaa. Jos me nyt vaikka niin kuin dokat tästä viini nyt vekeä, eikä mitään höpistä. Kyseessä on hyvin freesitapaus, missä on mieltön hapakkuus, mikä tekee tässä varmaan niin hyvän ruokaviinin. Joo, mites toi dokabiliteetti? Miten soljetti kurkustaa? Joo, no mieluummin tätä juo, kun turpaan saattaa. Ei, kun sitä mä tarkoitan. Tää on yksi pointti, mitä itse asiassa meidänkin viinikirjoittelussa ei käsitellä ollenkaan. Jos lukee ranskalaisia viinilehtiä muissa, niin aina mainitaan viinin juotavuus. Ja sillä tarkoitaan juuri sitä, miten se soljehtaa kurkusta alas. No mutta miten sitten, kun monet viintekijät sanoo sitä nimenomaan, että viini ei ole periaatteessa semmoinen nautiskelujuoma itsessään, vaan se on nimenomaan ruokajuoma. No sitähän se mun käsittää, tai en mä keksi muuta käyttötarkoitusta. Et ruoan kanssa ja hyvä seuraa ja dokaa kiva viiniä. Ja jos se on vähän pienempi, matalampi alkoholi, kevyempi, niin sitä voi juoda vähän enemmän. Et en mä tiedä, onko se nyt alkoholivalistuksellista, mutta järkevämpää mun mielestä kuitenkin se, että sit juoda sellaista mustaa tököttiä, jota viiniksi myös kutsutaan. Miten sitten, kun tuo saattaisi olla nyt joka kiinnostui natural-viineistä, niin löytyykö esimerkiksi alkon hyllyltä tilausvalikoimasta kenties? Tilausvalikoimasta löytyy. Että sieltä voi katsoa ja Funky Wine Importsin sivulta tietenkin löytyy tietoja, mitä saa alkon tilausvalikoimasta. Nämä tilauskomanne saa aika helposti kuitenkin lähimpää alkoa ilman mitään lisäkustannuksia. Ja nämä on hyvin järkevästi hinnoiteltu kuitenkin nämä viinit. Siihen nähden, mitä niihin työmäärä, mitä niihin menee, että ne valmistetaan. Eli näitä ei pysty mitenkään koneellisesti poimimaan. Ja nimenomaan, kun ettei korjailla millään kemikaaleilla, niin päästään loistavaan lopputulokseen. Nämä ei ole mitään vauviineja. Siis sillä tavalla, jotkut ajattelee, että näette, että vau, että nyt tulee joku tällainen kokemus. Ei niin sillä tavalla, ne vaatii ehkä adaptaatioita mauta, koska ne maistuu ei välttämättä niin mukavilta ensiksi. Niin tässä on ollut pari tyyppiä täälläkin, jotka on ollut silmät selällä ja maistanut näitä viinejä, että välttämättä ei ole niitä ihan heti ymmärtänyt sitä skeneä, mikä siinä on. Niin mikä se juttu sitten on? Itse asiassa on sellainen juttu, että jos nämä kolahtaa, niin se on hyvä asia. Sitten sä oot vaan mukana siinä
Natural Wine jutussa. Mutta toisaalta ne tuotetaan niin vähän, että ei näistä tule koskaan mitään isoa juttua. Ja sen takia näitä ei ole mitenkään sertifioitu eikä mitään muuta vastaavaa. Nyt konosuuri tulee Natural Wine-linja joskus ulos. No totta kai Natural Wine-linja tulee. Joo, siis onhan nytkin. Mutta siis se on vaan tämmöinen hauska oma juttunsa. Ja itse asiassa ne, ketkä kuuluu nämä viinitekijät tähän, niin en edes halua siitä sellaista, että joku pukukaveri tulee ja sitten lanseeraa Natural Viinin. Ja yrittää tehdä sillä rahaa. Ja harvoin se nyt onnistuu. Sehän menee... Huonohan siitä tulee. Mut hei, kiitos tästä haastattelusta. Me jatketaan dokaamista. Ja täällä Arne Tanninen, Washington. Tänne kun lopetettiin, pystäis maistaa ja sanoa, että huomaat siinä jotain eroa perinteiseen? No niin kuin Jarno äsken sanoi, niin tämä varmaan läheskään näistä friikimmästä päästäisiin. Esimerkiksi täältä löytyy tämmöisiä viinejä, jotka on niin kuin amforas tehty. Eli jos se on tehty tässä ja sitten se on mennyt tuohon. Ja jotka oikeasti on semmoisia viinejä, jotka heittää... kyllä tukan taakse, mutta niitä tää kyseinen viini oli aika selkeä. Maistatko perus en. Eli natural viinissä ei maista eroa. Ei aina vaan, ei todellakaan. Ja siis mun mielestä se natural viiniskeinen ylipäätänsä se raja on aika häilyvä siinä. Että onko siinä, kun näissä luomujutuissa on näitä sertifikaatteja, mitkä on niinku lokeroitu, niin onko natural viiniskeinessä jotain tiettyjä niinku sääntöjä? Siinä on omat sääntöjä, siis ne on itse säätelevät säännöt siis sinänsä. Sitä ei haluta laittaa, että se viinitekijä on mahdollisuus tehdä virheitä ja onnistumisia. Mutta kyllä se on aika tarkkaan rajattu kuitenkin verrattuna siihen, että jos sulla on pelkästään pelkkä luomusertifikaatti, niin siinähän ei, sehän ei tarkoita mitään, mitä se on valmistettu. Eli se on se välttämättä. Ei me nyt tarkoita, että suuri osa on hyvää tavaraa. Mutta kyllä mä nyt alan epäillä, jos hintalappu on alle 7 € ja kaikki sertifikaatit, niin ei se raaka-aine nyt kauhean huippu voi olla. Et viinillä on hintansa, mutta se ei ole kuitenkaan mikään järjetön. Yes. No, jatketaan ryyppäämistä, lähdetään tenkkaan laulaa karaokea tämän jälkeen ja katsotaan, mitä siinä tapahtuu.